Missä sä oot huono? Mä oon tosi huono ihminen, niin kuin... Piste. Vaatekaapeissa. Että mä esimerkiksi itse, niin kuin, vaikka omistan nyt vaikka näitä tämmösiä vaitoja 30. 30 kappaletta? No vaikka nyt heitin lennosta. Oikeesti niin, 50. Niin. Joo, tai että mulla on jotkut vaikka kuvaukset tulossa, niin mä mieluummin ostan uuden vaatteen. Etkä osta. Kun meen vaatekaapilleni. Jesus Christ. Tää on niinku niin mulla se tätä. Ongelma. Joo. Kelaa. Sä tiesit tän vai? Niin. Kyllä mä tiesin tästä. Hankkiudut sä ikinä eroon niistä vaatteista? No kato, koitan, mutta sitä mukaan mä en pysty hankkiutumaan niistä eroon, kun niitä tulee. Sä vaan ostat uutta. Mutta siis se on kai, en tiedä mikä se on, pakko mielettää joku. Ja varsinkin tässä ajassa, kun puhutaan kestävästä kehityksestä kaikesta, niin mähän on... Sä oot ollut harjalla. No mä...